Kolmassadas otto. Eli nyt näitä YouTube-filmejä on tehty jo monta vuotta ja nyt on se 300 tänään. Alussahan niitä tehtiin joku silloin tällöin ja nyt viimeiset 2, ehkä 3 vuotta, niin näitähän on tullut jo 1 viikossa ja välillä jopa 2 viikossa. Mirjahan se näitä editoi ja tekee, minä vaan tässä höpötän ja näyttelen joskus. Ai näyttelet. Tai näyttäydyn. Niin. Kysyttiin sitten, kun ajateltiin 300 video, että sehän olisi kiva tehdä jotain erikoista, mutta ja kysyttiin myös, että onko teillä jotain kysymyksiä tai silleen, niin hirvittävän vähän tuli, että ehkä me ollaan sitten niin täydellisesti kerrottu kaikki, että ketään ei kiinnosta meidän elämä sinänsä. Et muutamia tuli lähinnä kysymyksiä meidän edellisestä elämästä ennen tätä vuotta 2017, kun ollaan täällä oltu. Niin siitä voitaisiin siitä taustasta ehkä nyt jotain kertoa. No joo, jos minä aloitan, niin minähän olen Nauvosta tuolta Turun saaristosta kotoisin ja maalaispoika siis ja siellä Saaressamaalla elänyt suurimman osan elämästäni, mutta tietysti olen ollut myös muissa hommissa ja muualla. Ensin alussa siellä nuorena urheiltiin ja puhasteltiin, harrasteltiin kaiken näköistä. Silloin hiihdettiin talvella ja etelässäkin oli hyvät hiihtokelit ja urheiltiin ja sitten rupesin ajaa moottoripyörällä. 16-17-vuotiaana ajaa moottoripyörällä kilpaa, mutta se nyt ei ollut mitenkään maineikasta. Mutta sitten olin vuodesta 80 niin vuoteen 84, eli 5 vuotta olin mekanikkona semmoiselle suomalaiselle moottoripyöräilijälle kuin Jonni Wikström. Ja reissattiin ympäri Eurooppaa ja osallistuttiin MM-kisoihin. Ja Jonnihan pärjäsi tosi hienosti, oli paras suomalainen silloin. Niin. Sitten tuli eräopaskouluun Kuusamo vuonna 1998. Ja minä olen myös sieltä Etelä-Suomesta kotoisin, eli asunut siellä Helsingin Lauttasaaressa ja Espoossa ja välillä sitten Vantaalla, että ihan kaupungissa. Tosin meillä oli Sammatissa mökki, mitä nykyään sanottaisiin off-grid mökki varmaan, mikä oli ihan normaali, eli siellä tottu maalaiselämää ja luonnossa olemaan. Ja aina lomilla olin 2 kertaa vuodessa olin jossain päin Lappia talvella ja kesällä, että sinänsä pohjoinenkin tullut tutuksi. Nuorena harrastin yleisurheilua, kilpaurheilua yli 15 vuotta. Ja töissä olin sitten ihan Helsingin keskustassa lääkäriasemalla fysioterapiassa. Ja ihan siihen asti ennen kuin me tavattiin. Joo. Tai tavattiin kiilo päällä Saariselällä. Minä olin työharjoittelussa eräopaskouluun aikana siellä ja Mirja tuli sinne asiakkaaksi ja yhtenä päivänä vedin lumikenkäretkeen ja Mirja sattui saamaan rikkinäiset lumikengät ja niitä korjailtiin siinä pitkin päivää ja tässä sitä ollaan. Mulla ei ollut se viikko, koska mä olin siellä, niin ei ollut lomaviikko, vaan mä jouduin sitä muuttamaan, koska siellä ei ollut tilaa. Eli jos siellä olisi ollut tilaa, niin me ei olisi ikinä oltu tavattu. Niin, eli ei istuttaisi tässä. Ei istuttaisi tässä, niin. Näin, se on pienestä kiinni, mutta onneksi ollaan nyt tässä. Niin. Ja tänne sitten muutettiin sitten, minä tulin 99 vuonna tulin tänne ja sä olit ollut jo täällä eräopaskoulussa ja sitten meillä alkoi se rekikoiratoiminta. Joo, kyllä. Mä tulin 97 Kuusamon eräopaskouluun ja siellä meillä oli myös koiravaljakkotoimintaa jonkin verran ja tykkäsin kovasti. Ja sitten koulun jälkeen sain mahdollisuuden ensin ostaa 6 koiraa ja siitä se lähti. 8 koiralla aloitettiin vuonna 1999. Ja siitä se sitten laajeni ja muuttui ja 20 vuoden ajan niin
meillä oli 230 koiraa enimmillään ja isot tarhat tuossa Rukalla, 10 000 vierasta ajamassa koirilla joka talvi ja sitten myös oli kesätoimintaa. Ja sitten vaan kyllästyttiin siihen, ei koiriin eikä asiakkaisiin, mutta kaikkeen muuhun. Ja Säädöksiin ja tarkastuksiin ja aina tuli joku uusi viranomaisjuttu ja niin, aina joku valitti jostain. Se oli lähinnä. ja melkein 20 ihmistä töissä, niin se ei ole enää helppoa. Niin onneksi löytyi sitten ostaja, joka osti pois kaiken ja sitten löydettiin tämä paikka täältä ja muutettiin tänne ja nyt on vähän rauhallisempaa elämää. Hyvä. Toivottavasti tästä oli jotain iloa teille. Moni ehkä tietää, mutta on paljon sellaisia uusiakin tilaajia meillä, mitkä ei ole ehkä niitä vanhoja filmejä katsonut. Niin, mutta siellä on 300 filmiä nyt. Kun tämän vielä katsotte, niin katsokaa ne kaikki läpi, niin siinähän pari iltaa menee. Niin, siellä on 2 tämmöistä filmiä, missä on kysymys-vastausfilmejä. Ja sitten siellä on, kun siellä on tuo soittolistat-osio, niin siellä on vuosittain, että voi aloittaa siitä ensimmäisestä vuodesta, jos niin paljon kiinnostaa, mutta ketäpä se nyt kiinnostaisi niin paljon. Ja muistakaa katsoa isolta TV-ruudulta, ei mistään kännykältä. Sieltäkin näkee, mutta sitä saa niin paljon enemmän irti, kun sen katsoo isolta TV-ruudulta. YouTube auki sieltä, se on ihan helppoa. Mutta se on vähän, mikä ihmiset on tottunut. Näin se on. Jokainen tekee niin kuin haluaa. Heippa! No niin. Heippa! Moi moi! Wow. Otetaan. 300. Istuhan siinä. Näytetään vielä. Ne. 300!
Mikä nyt on? Rangat loppus. Eikö, Ainakin 2 viikkoa aikaisemmin kuin viime vuonna. eikö se ole hyvä asia? Saadaan polttopuuta. Niin juu. Sehän tarkoittaa sitä, että meillä on ainakin 3 vuoden keittiöpuut nytten varastossa kuivumassa. Mm. Joo, no niin, se on hyvä asia. Eikä ensi vuonna käytetä niitä. Ei, kun seuraavana, ainakin 3 vuodeksi on tuossa nyt keittiöpuita, niin ensi syksynä tehdään sitten taas uunipuita. Meillä on nyt ainakin 3 vuodeksi, jos se 4 vuodeksi, niin uunipuita. Pitää olla aina 2-3 vuotta etukäteen puut kuivumassa. Mm. No niin, se oli tämän keväinen urakka tässä. Pääsee muihin hommiin. Saadaan ottaa halkomakone pois ja viedä Leputtaa varastoon selkää. hetki. Viimeiset puut. Näitä ollaan nyt 2,5. Kuvasitko se vai? Kuvaus käynnissä. Joo. Näitä on nyt sitten 2,5 viikkoa ladottu. Ja nyt alkaa olla. Mut lato on täys. Mitä tää on 10. rivi? Niin, vai 9? 10. Niin. No mennään laskemaan. Mennään laskemaan. Katsotaan, tää on aika pitkä tämä lato. Ja leviä. Ai täältä päästä aloitetaan. Joo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Mä olin väärässä. Näin. No mut 9kin on hyvä. Tämä on hyvä kuntoilua. Kunto on kyllä Oh. noussut. Ja nämä niin isoja Viimeinen. rivejä, että Jee! mä luulen 3 vuotta riittää nämä keittiöpuut. Joo. No niin, ilosta ilmettä sit kun on urakka ohi. Mitäs täällä lorvitaan? Eihän täällä ole työn syrjässä kiinni ollenkaan. Kun jonkinmoisen niskatuen voisit laittaa tähän mun, niin tässä olisi ihan hyvä olla. Niin, mutta kun me ruvetaan kanalaa tyhjentää pehkuista. Ai niin, sekä se oli. Minä luulen, että auringonotto. Ylös nyt siitä. Joo. Juu, näin se päivä jatkuu tänään. Tällä joka keväisellä kanalan tyhjennyksellä ja 2 kottikärryn taktiikalla. Minä olen niin nopea kärrämä, että tarviin 2 kärryä. Tai pitäisikö tähän sanoa, että ajatuksena, että keväällä tyhjennetään. Kun aina on tullut jotain, että me ollaan syksyllä tyhjennetty. Koska aina siellä joku rupeaa hautomaan ja eihän sinne voi sitten mennä häiriköimään, kun siellä haudataan tai jotain muuta. Mutta nyt ollaan ajoissa. Nyt ollaan alkukesästä. Tosi ensimmäisen pääskysen näin tänään. Eli nyt on kesäpääskynen on tullut. No niin, Aloitetaan. joo. Minä otan talikon. No niin. Tuo pitäisi ottaa pois tuo ensin. Siinä talikko saa kyytiä. Joo. Toinen huone jo menossa. Kauhean kuivaa tää kyllä on. No,
Sehän on hyvä, että kanalas on kuiva. Joo. Mutta jos kompostoisi, niin se saisi olla vähän kostea. Kyllä se kastus siellä sitten pellolla. Noin, se on kuorma täys. Oh. Se on ihan kuorinut tuon pöllin. Oho, meidän heittää tuohon. Tää nyt viimeinen sitten. Joo. Mä otan korkin. Se ei vielä ottanut tuohon. Se ei ottanut tuohon vielä. Sitten me saa sen kukastua. Mä voin tulla siihen, että sä saat sen sisään. Mene sä edellä. Ajattelin kanssa kokeilla tämmöistä niin sanottua siemenetanaa, mihinkä rullataan kuplamuoviin siemenet ja asetetaan pystyasentoon. Sitä on monet kehuneet. Laitan tähän nyt erilaisia papuja
Ja katsotaan, mitenkä siinä sitten käy. Sitten on vuorossa omat ruusupavut, mitä keräsin viime vuonna. Katsotaan, miten onnistuu. Toki kylvän myös sitten suorakylvenä suurimman osan pavuista ja härkäpavuista.